aina myöhässä. Täällä on siis vaan ilmapaikkoja. Kiitos soitostasi Espoon eläinsairaalaan. Jos sä annat sille valtaa, niin se vaan kasvaa. Perjantai-herkku. Toisaalta kohtuus kaikessa ruokakriitikot. Ruuniperin torttuja. Piruetteja. Tänään on mun miehen synttärit ja mennään syömään The Grandiin. Niin odotan sitä tosi paljon. Mä kävin tuossa aiemmin laittamassa mun kulmakarvat ja ripset. Ne on vähän tummat vielä. Mulla on ollut semmonen microbladingin poistoprosessi koko viime vuoden. Ja siinä on vielä vähän sitä vanhaa jäljellä. Ne on laitettu aivan liian syvälle aikoinaan. Niidenhän olisi tarkoitus haihtua jossain vaiheessa pois, siis muutaman vuoden päästä. Mut sitä ne ei ole tehnyt, ne on pysynyt joku 10 vuotta. Kello on nyt 16.36. Tästä meinaa tulla vähän kiire. Mun mies aina sanoo, että mulla tulee kiire kaikessa, niin terkkui sinne. Tulin just kotiin. Mulla on varttiaikaa laittaa itteni kuntoon miehen dinnerille. Ei heitä tehdä kaikkea, mutta tehdään kuitenkin ne tärkeimmät, eli laittautuminen. PDRN on ollut ihan sairaan hyvä. Suihkautetaan nopsaa. Pikkuhiljaa rupeaa muokkautumaan. Tää on muuten ollut ihan super. Chanelin Les Beiges. Mä käytän tätä meikin sekana. Ja tykkään. Siis kerta kaikkiaan. Mä lainasin kaverin DJ Osmo tällaista kameraa, koska ajattelen itsekin, että olisi kiva hankkia tällainen. Niin so far so good. Tää on aika hauska, kun tässä on tämmönen ominaisuus, että se seuraa sun liikkeitä. Meidän koira tuolla syö luuta. Ihmeessä sellainen niin kuin vesihäntä. Se on yleistä koirilla, jotka ui. Mutta meidän koira on varmaan ilmeisesti vaan saanut kylmää nyt kun on niin kovat pakkaset. Mä oon tykännyt tosi paljon tästä. Kylie Cosmetics Skin Tint. Mulla on sävyssä 5N. Tykkään pitää aika tummaa lopputulosta. Mun mielestä ihminen näyttää paremmalta. Myöskin kesällä kun on saanut vähän päivitystä kasvoille, niin kaikin puolin näyttää terveemmältä ja elinvoimaisemmalta. Oikein kukoistaa. Nämä House Labien tuotteet on ollut tosi hyviä. Mä oon tykännyt niistä aivan mielettömän paljon. Joo, vitsi, nämä kulmat kyllä aika hyvän näköiset, mutta vaatii tietysti vähän aikaa, että silmä tottuu niihin. Mä oon toki miettinyt sitten, että mä kävisin laittaa Rositalla noin 6D microbladingit, siis ne on niin mielettömän näköisiä. Olis aina sellainen ihanan laittautunut olo. Musta tuntuu, että mun meikkaamiset on nyt siinä. Mun iho on ollut siis superkunnossa nyt, kun mä oon käyttänyt noita korealaista VT Cosmetics-sarjaa. Ja tää on siis ihan mieletön. Riddle Shot. Aivan mieletön. Siis mun iho on semmonen, että siis mikään kosteus ei riitä. Sitten mä käytän tätäkin. Lumineux Hydrating Gel Mask. Ai vitsi, kun mä en osaa zoomaa tähän. Mä sain joululahjaksi tän, mun mielestä on aivan mielettömän ihana tuoksu. Siis rakastan. Joo. Ei tiedättekö, mä en nyt ymmärrä mitä mä saan tän leikattua. Kun tää kuvaa mun naamaa. No, nyt se jäi tänne. Koska on syytä juhlaan, niin laitetaan tätä Byredo Vanilla Antique. Mun hyvä ystävä on tuonut sen Tukholmasta. Ja se on oikein tämmönen ihana, intensiivinen vaniljan tuoksuinen. Sopii oikein hyvin iltatuoksuksi, siis rakastan. Jotenkin päätin vaihtaa mun vaatteet, niin saadaan vähän ehkä juhlavempaa fiilistä kaiken kaikkiaan. Niin, siellä sinä syöt ihan onnellisena luuta. Sinä ja sun vesihäntäsi. Onko hyvää? Mä oon täällä meidän alakerrassa. Jos mä osaisin kääntää tän kameran. Siis maailman ihanimmat liukuovet. Liukuovitehdas on tehnyt nämä ja näistä tuli kyllä aivan mielettömän upeat. Ja kyllä tää peili tekee kyllä paljon. Että tästä näkee kyllä paljon enemmän sitten. Mutta nyt laitetaan itsemme valmiiksi, että ei myöhästytä. Mä yritän pukeutua johonkin muuhun kuin mustaan, mutta se ei ole nyt ihan onnistunut vielä. Niin. Mut joo, näillä mennään. Mä tuun todennäköisesti kuolee sinne kylmyyteen. Mutta mä löysin tämmösen ihanan takin. Totemen takki Winteristä. Tosi hyvään hintaan. Ja siis tää on ihan kuin uusi. Niin mun on pakko päästä ulkoiluttaa tätä. Joo, ei muuta kuin wish me look like. Itse asiassa yllättävän lämmin tää on tää takki. Vähän tuntuu hihoista, kun ne on silleen vähän auki täältä. Ei tää niin paha oo, mitä mä luulin. Vähän kyllä on kylmä, mutta nyt ulkoilutetaan tätä takkia.
rakastan tätä meidän autoa. Niin mä unohdin sanoa teille, että mä kävin tänään aikaisemmin tutustumassa semmoiseen ihanaan pilatestudioon, joka sijaitsee Matinkylässä, eli ihan siinä Isonomenan vieressä. Siis kun mä näin sen studion, mä olin, että wow, että ihana mikä tää on. Ja tänään mulla oli tapaaminen sen omistajan kanssa, joka tulee New Yorkista. Jos jossain asuisi, niin ehkä jopa Nykissä. Ihana paikka. Mä voisin ottaa teidät sinne joku päivä fiilistelemään ja katsomaan, että minkälaista vibaa siellä on. Ja se on siis semmonen laite pilates ja se on oikeasti yllättävän rankkaa. Ja mulle liikutaan semmonen henkireikä, että mä en kyllä ilman sitä selviä. Mulla hajoaa pää ihan totaalisesti ja musta tulee niin hidas. Oon kans kuntonyrkkeily. Olisiko nyt tullut 7 vuotta täyteen ja se on semmonen laji, että mihin mä aina palaan takaisin. Et mä tykkään siitä niin paljon siitä nyrkkeilystä. Sä tuut olee elämässä kunnossa, jos sä harrastat nyrkkeilyä. Mä vaan niinku sanon. Kohta ollaan perillä. Jotenkin jännittää. Siis mun mies rakastaa mustekalaa. Ja mä vien sen semmoiseen paikkaan, missä saa mustekalaa, niin mä toivon, että se on oikeasti tosi hyvää. Ja mä henkilökohtaisesti tykkään itse asiassa mustekalasta, mut sit jotkut tommoset eksoottisemmat, niin en tiedä, pystyisikö syömään. Ehkä. Vitsi kyllä, mä sain just auton parkkiin, ei oo kyllä yhtään ikävä noita. Yrittää saada autoa parkkiin. Siellähän on. Mitäs täällä on? Hei! Cheers! Nyt on ihan sairaan hyvältä. Siinä mies kantamassa käsilaukkua. Oliko kiva, rakas? Hei moro. Hei. Nyt pääsen just töistä ja yritän tässä ehtiä pilatekseen. Mulla on tunti aikaa ehti kotiin ja lenkittää koira, mutta eiköhän siitä hyvä tuu. Ihan järkyttävää yrittää ehtiä yhtään mihinkään. Sille on ikävä, kun asuu Ullalinnassa, niin työmatka ja kodin välinen etäisyys oli 15 minuuttia. Ja nyt kun se on vähän pidentynyt, niin se on aika ongelmallista sitten, että kello on 6 mun pitäisi olla tosiaan nyt jo laitepilateksessa ja täällä mä vien koiraa ulos. Joskus olisi ihana, että pystyisi olla etänä edes kerran viikossa. Silloin ei jos mitään hätää ehtii yhtään mihinkään. Mä voin lopettaa mun työt 5 himassa, ei viedä koiran ulos ja mennä vaikka puoli tuntia aikaisemmin vaan odottaa sinne laidepilatekseen, että se alkaa. Niin tää on just niinku tätä. Ikinä ihminen ei ole tyytyväinen, perkele. Siis nyt menee taas niin tunteisiin. Kello on siis 18.07 ja se alkaa 18.15 se tunti. Sorry guys, mä yritän antaa tämmöstä negatiivista energiaa, vaikka pitäisi antaa sitä toisinpäin, niin positiivista energiaa, mut kyllä te nyt tiedätte. Mä oon silleen, että kyllä mä lähden 5, kyllä mä ehin, tiedätkö. Ehkä tän takia mä nyrkkeilen, että mä saan mun tietysti mielen rauhan. Ja mä en nyt tiedä, onko tää laitepilates mistään tietysti niinku kotoiset vai tarviiks mä sellaista? Odottakaa vaan, että joku tulee huutaa tosta mun autosta, minkä mä jätin tonne. Sitä ei saa jättää siihen. Täällä on siis vaan ilmapaikkoja. Herra Jumala, mä nyt valitan oikeasti. No niin, täällähän on. Superjees tunti. Mä tykkäsin ihan sikana. Tommosessa pilateksessa ja joogassa niin tuntuu, että se tunti tekee susta ihan uuden ihmisen, että sit sä oot rauhoittunut ja elämä ei oo enää niin kauheeta sitten, mitä sitä välillä luulee. Kiitos soitostasi Espoon eläinsairaalaan. Joo, kiitos paljon ja mukavaa illan jatkoa. Samoin, kiva hei. Moi. Välillä on semmosia päiviä, kun ei jaksa. Jos vähän ruokaa, niin tulee parempi mieli. Välillä on vaan tämmöisiä vähän huonompia päiviä, se on ihan ok. Mutta oli kiva toi laitepilates. Mä oon vähän ihmisenä sellainen, että mun on pakko kuolla siellä treenissä. Niinku ihan hiki ja kaikki, että mä tunnen, että se tehoaa, että se on wortti. Ui juma, rakasta lasagne. Mennään ajoissa nukkumaan. Huomenna on varmaan ihan silleen jippiä jei.
oli kyllä rankka tunti. Mä sain sen kyllä tuntua tosi paljon siis se poltteen mun syvissä lihaksissa. Mun mielestä se on ihanaa, kaikki tulee kunnon polte. Tykkäsin. Ihan superhauskaa oli. Ja rankkaa. Nyt mä tästä menee kotiinkin päin. Mä yritän tässä nyt tehdä tällaista niinku viikkovlogia. Mä näytän ihmisille, että I'm so busy in my life. This place, wow. Ihan sairaan upea paikka. Mähän tuun tänne aina. Ei vitsi, mun pitää kyllä tulla tänne saunomaan. Wow. Tän takia mä oon aina myöhässä. Runebergin torttuja. Valitaan täältä Lexille joku lelu. Mä ajattelin valita tällaisen. Se rakastaa palloja, niin tää on semmonen kombo, missä on pallo ja sitten lelu. Katsotaan kauan pysyy ehjänä. Pitäisikö vielä ottaa tällainen perjantai-herkku. Nyt pitää vaan vaihtaa vaatteet ja sitten ollaan ready. Mennään syömään. Onko teillä pörssisähkö? Niin mikä olisi kiva ruokapaikka Helsingissä? Mä tulin Hypelle treenaamaan. Täällä on jotenkin ihana sää. Tämmönen oikea pastel sky. Suoraan heti lauantain herätään aikaisten hyvän treeni alle ja näin. Tää viikko on ollut jotenkin tosi silleen täynnä kaikkea semmoista niinku negatiivista lumipallovyöryefektiä. Ei anneta valtaa sille negatiiviselle energialle, koska se on vaan fakta, että jos sä annat sille valtaa, niin se vaan kasvaa. Niin miksi sit anna mieluummin positiiviselle valtaa, koska sekin kasvaa. Lumet alkaa sulaa. Ihana aurinko. Onko sinulla uusi lelu siellä? Tietää muutkin sen tunteen, kun sä löydät jääkaapista tällaisia ylläreitä, mitä sä oot unohtanut sinne. Kävin just kynsihuollossa. Tuli ihan sairaan ihanat. Nyt mä odotan mun ystävää. Me mennään kuvailemaan. Siellä hän kuvailee. Ihana tuli. Ihan. Täällä on kyllä nättiä. Vitsi, meillä oli kivaa aikaa Kristinan kanssa. Puhuttiin siinä, että kuinka tärkeät ystävät on ja kuinka niitä pitää vaalia. Ja pitäisi aina nähdä enemmän, mutta aiku siellä on jotenkin tosi vaikeaa sopia jostain, että hei, voidaanko nähdä, ja sitten menee yhtäkkiä puoli vuotta ja sitten saadaan aikaiseksi nähdä, mutta toisaalta sitten tuntuu myös ihanalta, että ei tunnu siltä, että olisi ollut pitkä aikaa sitten, että olisi nähnyt, niin silleen on ihan kiva, että ikinä arvaa missä mä oon. Määkkärin autokaistalla. Tuli niin kauhean nälkä. Vei jotenkin kauheasti energiaa noi kuvaukset. Niin onneksi mä en ole mikään supermalli, joka pitää syödä superterveellisesti. Tai kyllä mä syön terveellisesti, mutta you got the point. Ja toisaalta kohtuus kaikessa. Ruokakriitikot. Ai nyt mun ruoka tulee. Yes. Kiitos paljon. Mä otin Lexin tänään mukaan toimistolle ja se on ekaa kertaa matkustaa metrolla ja häntä vähän jännittää, mutta nyt menee kotimatka jo paljon paremmin, vai mitä? On kyllä super, kun saa ottaa koiran mukaan toimistolle aina silloin tällöin. Mun mielestä se on kyllä niin kiva, ettei tarvitse koira olla niin pitkään aikaa yksin myöskään. Näyttää siis niin ihanalta. Lunta on näiden puiden päällä ja joka paikassa. Ja sit kello on melkein 5:30 ja täällä on vielä valossa. Siis mä en kestä. Mä menen nyt ilosta kattoo lätkämatsia ja siitä tulee ihan sairaan kivaa. Mä en oo siis varmaan yli vuoteen ollut katsomassa livenä. Sitten on varmaan mennyt yli vuosi, kun viimeksi ollut katsomassa livenä peliä, niin siinä on jotenkin ihan eri tunnelma. Tästä illasta tulee tosi kiva. Tää on siis niin hyvä biisi. Täällä ollaan! Ota, herranjestas. Mä en osaa käyttää tätä. Apua! Herranjestas. Tjena. Oliko huono vai paskapeli? Mikä peli? Mä veikkaan, että meillä tulee kestää vielä vähän aikaa ennen kuin me päästään siihen, että mä pystyn tekemään mitään piruetteilla näillä. Tää on kyllä aika raju.
alaselkä on ihan tulessa. Niin kun mä jännitän niin paljon mun alaselkää näillä luistimilla, niin se on ihan tulessa. Relax! Kaunis sää. Hyvä rakas! Se varmaan näkyy, että kumpi teistä on luistellut enemmän. Mitä? Mä en kuule mitään. Kiitos, jos oot kattonut tänne asti ja toivottavasti ei ollut kauheita sekoilua ainakaan. Tai ihan sama vaikka olisi ollut. Tää on aika hauska tämmönen kokeilun mielessä testailla. Kaikilla on aina tarkoituksensa. Mä ajattelin nyt päättää tän tähän näin ja olisi kiva, jos laitatte jotain kommenttia tai viestiä, mutta toivottavasti tässä on ollut jotain sisältöä, mä en edes tiedä, mä oon vaan huvikseni tätä nauhoitellut. Mutta tää on ollut ihan kiva. Nähdään ensi kerralla. Moikka!